No nyt on lämpö tässä, kato, kun ei pääse noilla kalliilla vehkeillä. Hello! Jalo! Ei katso koko ajan kukkaduotta sillä, toi kalapiireen. No sen takia, koska tuo lokit yrittää syödä nuo piiron poikaset. Hello! Olen in the middle of the fire! Jappi! Mitä sä teet? En tee mitään. Kokko, älä ottaa. Popo, älä. Okei. Istu. Okei. Istu. Okei. Istu. Antti! Missä on Antti? You don't say. Kokko, viitsi. Pitää olla hiljaa, pitää olla hiljaa. Ah. Just niin. It's true, we are the only people who are speaking. Yeah, no, okay. Nobody speaks. Okay. It's a secret. Hey, let us meet your friends. Who is my age? Nobody, okay. I'm too young. But people here are people in your age. Really? My friends are you. How to ask their age? Hi, kuinka vanha kuinka vanha olet? Okay. But in the beginning we should ask something like name. No. We're going to say moi. Okay. Moi. Who are you, Hanusa? So I'm alone. Ich müsste wo was mehr dann kannst du. Tää vähän meloo taakse. Kun Popo istuu Airosen päällä, me mennään väkisin sinne. Siellä saavat kovasti, niin Herolle tulo on hirmu lähtee. Aiko näkee tämän vaimon tekee kovasti teitä.